Eli MPRV-rokote tulee käyttöön 6-vuotiaille. Ja tämä rokotehan sisältää siis MPR-rokotteen ja vesirokkorokotteen. Ja jos 6-vuotisneuvolaan tuleva on jo sairastanut vesirokon, niin kuin meillä tällä hetkellä hyvinkin kolmasosa siellä olevista lapsista voi tällaisia olla, niin silloin annetaan tietenkin pelkkää MPR-rokoteita, ei anneta tätä MPRV-rokotetta. Mutta jos 6-vuotias ei ole sairastanut vesirokkoa, niin hän siis saa rokotusohjelma nyt ohjelmassa nyt maksutta tästä lähtien tämän PRV-rokotteen. Mutta tätä yhdistelmärokotetta ei käytetä vuoden tai puolentoista vuoden iässä, eikä aikuisten rokotuksissa. Että näissä käytetään erillisiä MPR- ja vesirokkorokotteita. No miksi on hommattu tällaista rokotetta? No se on tietenkin kätevä tapa suojata 4 tautia vastaan, sekä tauteja että niiden jälkitauteja vastaan. Ja kun käytetään tätä MPRV-rokotetta juuri tässä 6-vuotisneuvolassa, niin säästetään yksi pistos. Eli ei tarvitse antaa 2 pistosta lapselle, vaan riittää 1 pistos. Tällä säästetään tietenkin sitä lasta, helpotetaan terveydenhoitajaa, työaikaa ja oletetaan, että ehkä hiukan voidaan tähän kattavuuteenkin vaikuttaa, koska tämän ikäinen lapsi osaa yleensä jo pelätä rokotuksia ja se rokotusohjelman toteuttaminen ei ole tässä iässä mitenkään itsestäänselvän helppoa. Eli tällä pystytään sitten yhdellä pistoksella antamaan nämä 2 tärkeää rokotetta. No miksi me ei sitten käytetä tätä nuoremmilla? Nythän meillä on MPR siellä vuoden ja vesirokko 1,5 vuoden iässä. Miksi ei laiteta niitä vain sitten yhteen ja jompaan kumpaan ikään? Pääsy on se, että jos tämä MPRV-rokote annetaan niin, että se on ensimmäinen MPR- ja vesirokkorokote, niin tiedetään sen aiheuttava enemmän kuumetta ja kuumekouristuksia kuin erilliset rokotteet, vaikka ne annettaisiin samaan aikaan. Sitä on tutkittu kohtalaisen paljon ja ajatellaan, että se on noin 1 lisäkuumekouristus noin viikon päässä rokotuksesta per 2300 rokotettua tai 2600 rokotettua, kun annetaan ne yhdistelmärokotteena eikä erillisinä rokotteina, kun kyse on ensimmäisestä annoksesta. Ja kuumekouristus on aina aika pelottava ja sen takia, ja usein johtaa myös tutkimuksia, sen takia tämä harmi on otettu todesta ja siksi nämä rokotteet annetaan erikseen. Mutta kun rokote annetaan 4-6-vuotiaalla, niin se ei enää johda suurempaan riskiin saada kuumekouristusta. Kilpailutuksen perusteella me käytetään nyt, aloitetaan tällä ProQuad-rokotteella ja sehän sisältää eläviä viruksia. Ei sisällä merkittäviä määriä kananmunan proteiineja eikä tehosteaineita ja neomysiiniäkin vain jäämenä. Rokote voidaan myöhemmin vaihtaa toiseen valmistajarokotteeseen. Kyseessä on elävä, heikennetty virusrokote, eli vasta-aiheet ja varotoimet on samat kuin näillä erillisillä rokotteilla. Ja MPRV-rokotetta ei siis anneta, jos edellisestä rokoteannoksesta tai MPR-rokotteesta tai vesirokkorokotteesta on saanut anafylaksian, jos henkilön puolustuskyky on voimakkaasti heikentynyt sairauden tai sen hoidon vuoksi, tai jos on saanut anafylaksian neomysiinistä tai muista rokotteen ainesosista. Nämä on siellä valmisteyhteenvedossa kiinni. No mitä haittaa? Valtaosa terveistä rokotetuista ei saa mitään, etenkin kun tässä nyt on kyseessä toinen rokoteannos. Eli ne ensimmäiset annokset on annettu siellä vuoden, 1,5 vuoden iässä. Paikallisia oireita, eli jotain kipua, punotusta tai turvotusta, niin noin 20-30%. Mutta tämäkin on laskettu myös ensimmäisen annoksen kohdalla, eli tavallaan tätäkin on tässä vaiheessa vähemmän. Vesi- tai tuhkarokkoa muistuttava ihottumaa tulee alle 5% rokotetuista, etenkin jos on ensimmäinen annos olisi kyseessä, ja yleensä vain muutama rakkula kuitenkin. Ja kuumetta ehkä 20%, mutta sitäkin tässä tapauksessa, kun käytämme toisena annoksena tätä rokotetta, niin vähemmän. Tässä on oikeastaan siitä nätti kuva tuossa ylhäällä, on selvä kuumepiikki noin runsaan viikon päästä rokotuksesta, silloin kun on annettu joko MPRV yhdessä tai MPR ja V erikseen, niin tämä MPRV yhdessä aiheuttanut hiukan korkeamman, se on tuo vaaleat, salmiakin muotoiset kuviot. Ja sitten tässä alempana on, kun kyse on toinen annos, eli todennäköisesti tässä 6-vuotisneuvolassa nämä kuume on hyvin vähäistä.
Eli summattuna tämä on rokote, joka sisältää tuhkarokko, mihyrokkosikotauti ja vesirokkoviruksia. Käytetään vain 6-vuotisneuvoloissa silloin, kun tarvitaan sekä MPR- että vesirokkorokotteet. Vasta-aiheet ja varotoimet on kuten näillä erillisrokotteilla. Paikallisreaktioita ehkä noin 20% kuumetta. Voi tulla 20% ihottumaan noin 5%. Eikä käytetä alle 2-vuotiaille siinä ensimmäisenä rokotteena, koska se lisää kuumekoristuksia. Vain tässä 6 vuoden iässä. Ja tosiaan aikuisille, jos tarvitaan nämä rokotteet, niin erilliset. Että tämä on hankittu vain tähän 6 vuoden ikään. Tämä rokote on selvästi kalliimpi kuin nämä 2 erillisrokotetta yhteensä. Kiitos.